lämpimästi tervetuloa vuoden kokki ja vuoden tarjoilija finaaleihin. Tänä vuoden finaalit kilpaillaan kaksipäiväisenä ja tänään on vuorossa finaalipäivistä ensimmäinen. Kaikki kilpailijat ovat mukana molempina päivinä. Tällä hetkellä kilpailualueella on meneillään vuoden tarjoilijakisan cocktailbaaritehtävä. Kilpailijoiden tehtävänä on suositella ja tarjolla asiakkailleen 2 coktailia, jotka sopivat yhdessä tarjoltavien suolaisten tarjottavien kanssa. Baarin coktailit pohjautuvat Kyrö Distillerin tuotteisiin. Jokaisella kilpailijalla on yhteensä 6 asiakasta, jotka tässä pikkuhiljaa alkavat saapua kilpailualueelle. Tässä kilpailutehtävässä tuomaroidaan esimerkiksi valmistusmenetelmää, reseptiikan noudattamista ja drinkin ulkonäköä ja makua. Ja kilpailijan tulee myös huomioida suorituksessaan asiakaspalvelu, eli pelkkä hyvänmakuinen drinkki ei riitä tässä kisassa. Kilpailijoita on tosissaan 2 tuolla suorittamassa tehtävää, mutta finalisteja on yhteensä 6 kappaletta. Heitä ovat Katriina Suominen-Finnair, juuri nyt tuolla kilpailubaarissa. Jannika Tiensuu, ravintola Fiasko, hänkin juuri tuolla kilpailemassa juuri nyt. Seuraavaksi vuorossa on Tiia Hänninen King Crab House Leviltä, Leeni Hyvärinen Freelancer Oslosta, Jeremias Salonen Viinihuone Vinossa Turku ja Alma Syrjänen ravintola Kummisetä Kuopio. Ja me ollaan Merituli Väntsi ja Pipsa Hurmerinta ja me ollaan tosi iloisia, että päästiin tänne juontamaan tätä vuoden tarjoilija- ja vuoden kokkikisoja Helsingin viini- ja ruokamessuille. Ja jos mietitte, että mikä tuolla vasemmalla oleva tuo pieni ruutu on, niin se on Polarin sykemittari, joka on näihin kokelaisiin kaikkiin kiinnitetty ja siellä seurataan heidän sykettänsä, että mikä on tilanne nyt näyttää. Jannikalle hieman syke taitaa nousta. Että mikä se on se cocktail, mikä heidän kuuluu tilata, eli he eivät voi tilata ihan mitä vaan. Ja tämä on sitten tietenkin yllätys meidän kilpailijoille, ja me emme myöskään teille kerro tätä cocktailia, koska se on se sama tehtävä ihan kaikille muillekin kilpailijoille, niin ei paljasteta, koska vielä 2 kilpailijaa on jäljellä tämän jälkeen. Keittiössä tai tuolla baarissa juuri nyt siis Tiia Hänninen ja Leeni Hyvärinen. Nyt ovat kaikki meidän vuoden tarjoilijakokelaat päässeet tänne tosi toimiin. Viimeiset 2 ovat juuri startanneet urakkansa tässä cocktail-tehtävässä. Tehtävänä siis valmistaa 2 cocktailia 6 vieraalle tuolla lounge areassa. Ja tätä toimintaa täällä sitten tarkkailee näissä mustissa puvuissa, valkoiset flappitaulut päällänsä meidän vuoden tarjoilijakisan tuomaristo. Ja vuoden tarjoilija 2024 finaalin tuomaristossa ovat päätuomari ja vuoden tarjoilija 2015 Saara Alander. Saara voi sieltä vähän vilkuttaa, siellä näkyy Saara. Kuokkalan kartalosta Mia Saronen, jossain siellä. Ravintola Savoista Aleksi Mehtonen. Vuoden tarjoilija 2020 Kristian Angelov. Vuoden tarjoilija 2022 Joonas Heino. Superterassiprojektista Aki Keskitalo. Yksityiskokki Sami Hakamäki et kumppanit ja Kalles In Resortista Kristiina Suominen. Ravintola Topasta ja ravintola Demosta Katariina Sommerschild. Perho liiketalousopistolta Markku Häiväläinen. Ravintola Nokasta Terhi Vitikka. Kyrön vierailukeskuksesta Toni Sivula. NH Collection Helsinki Grand Hansalta Mika Koivula. Bier Nelosesta Joel Ristekallio ja Alkolta Ville Nurminen. Tämmöinen arvovaltainen tuomaristo meillä on tällä kertaa, ja vuoden 2024 vuoden tarjoilijakisan kilpailujohtajana toimii vuoden tarjoilija 2019 Heidi Martikainen. Ja 40 minuuttia on tosissaan aikaa valmistaa ja tarjoilla nämä 2 drinkkiä 6 vieraalle. Sen lisäksi tarjoillaan, te näette, he pyörii täällä tuommoinen kaunis tarjotin kädessä, jossa on aivan ihania pikku barsnäkkejä. Mä en ole kyllä noin hienoja barsnäkkejä. Käykö mä niinku väärässä baarissa, kun mä en ole kyllä noin upeita baarisnäkkejä päässyt maistelemaan? No en minäkään. Musta tuntuu, että jopa hienoimmissakin niin on yleensä ne pähkinät. Niin. Ja vuoden tarjoilijakisassa testataan kaikkia, mitä vaan mahdollisesti voi kuulua tähän tarjoilijan ammattiin.
Nyt on meneillään tosiaan tämä koktailin valmistus. Huippuammattilainen osaa peruskoktailit, huippuammattilainen osaa ottaa huomioon vieraiden toiveet ja kertoa heille juomista ja myydä niitä juomia. Ja nämä finaalit huipentuvat huomenna kello 18. Julkistetaan vuoden kokki ja vuoden tarjoilija. Ja vuoden kokki palkitaan Suomen messusäätiön myöntämällä 10 000 euron palkintostipendillä. Ja sitten vuoden tarjoilija on Mara ry Henrik Bitten säätiön palkitsema 10 000 euron stipendi myöskin. Nyt siellä ovat vuoden tarjoilijakokelaat ovat päässeet pöytiensä ääreen. Siellä taitellaan servettejä. Magnum champagnepullon tasakaato on kyseessä ja tänne ihmisiä ihanasti tuleekin jo lähemmäs aitaa. Tervetuloa vaan, älkää jännittäkö, tänne voi tulla ihan lähelle seuraamaan. Ja nyt he kertovat tuomareille, mitä laseihin on kaatumassa. Eli heillä on ollut myös tässä hetkessä, paitsi että pitää laittaa se oma kisapöytänsä kuntoon, niin myös hetki aikaa tutustua tähän kaadettavaan juomaan, koska champagne aina esitellään ennen kaatamista. Onpas jännittävää. Kyllä on jännittävää. Ensimmäinen lähti kaatamaan nyt kilpailija numero 1. Oi, siellä pamahti pöydässä numero 6. Vähän kuohahti yli. Saara Allander, meidän päätuomari, on tuolla tarkkaavaisesti seuraamassa, miten nämä kaadot sujuvat. Erittäin jännittävä tilanne. Eli kyseessä on Magnum champagnepullon tasakaato. Kaikki kilpailijat suorittavat tehtävän samaan aikaan ja itse kaatamiseen on varattu aikaa 10 minuuttia. Kilpailijan tulee itse avata pullo huolellisesti ja kaataa se tasaisesti 12 lasiin. Pöytä numero 6 tuli valmiiksi. Pöytä numero 5 valmis. Ja täällä on nyt pöytä numero 4, kaatuu viimeiset 2 lasia. Kyllä meni aika hienosti, todella tarkaksi. Nyt suuret aplodit kaikille 6, aivan loistavaa työskentelyä. Tähän meille on kokoontuneet tämän vuoden kokkifinalistit. Simon Selin, Sami Hakamäki, Simo Harrivaara, Petri Koski, Kim Mustonen ja Alfred Talberg ovat odotelleet ohjeistusta ja tässä se nyt sitten tulee. Hyvät vuoden kokkifinalistit, teidän finaalipäivänne käynnistyy nyt, mutta se ei käynnisty täällä. Olkaa hyvä, seuratkaa henkilöä, joka ohjaa teidät eteenpäin kohti ensimmäistä finaalipäivää. Te saatte enemmän ohjeistusta aivan hetken kuluttua, mutta jos luulitte, että hyökkäätte suoraan keittiöihin kokkaamaan nyt, niin näin ei ole. Kerrotaan ihan just yleisölle kanssa, mitä tässä tapahtuu seuraavaksi. Kyllä, kun saamme kokit kuuloetäisyyden ulkopuolelle, he lähtevät nyt. Terve menoa, nähdään kohta. Kun olemme saaneet nämä finalistit kuuloetäisyyden ulkopuolelle, niin paljastamme toki teillekin sitten, mihin he lähtevät nyt marssimaan. Sinne lähti Kim Päivästö heidän mukaansa ja Kalle Tanner myöskin meidän tuomaristoa. Vähän oli yllättyneitä ilmeitä näillä meidän kokkifinalisteilla. Otetaanko veitset mukaan? Eikä, ai nyt meidän tarjoilijafinalistit lähti. No otetaan niin. Isot aplodit tarjoilijoille, tehtävä suoritettu. Tämä oli haastava tehtävä. Voi että, tätä me odotettiinkin. Se on hyvä tietää, että joku saa nämä champagnat juoda. Kippis pipsa. Eli käynnissä täällä meillä on vuoden kokki ja vuoden tarjoilija kilpailuiden finaalien ensimmäinen päivä. Huomenna kello 18 huipentuu tämä 2-päiväinen koitos, kun valitaan vuoden kokki ja vuoden tarjoilija. Ja meidän vuoden kokit oli hetki sitten tässä esillä ja heidät tästä hulautettiin finaalitehtävään, suoraan finaalitehtävään. He ovat matkalla Vihurin konepajan tukkuun ostoksille. Heillä on siellä 150 euron budjetti ja heille annetaan siellä Vihurin, kun he saapuvat, heille annetaan heidän kilpailutehtävä. Ja he on saaneet jo 2 ennakkotehtävältä finaalia varten ja konepajalla he saavat tosissaan nämä viimeiset tehtävän annot. Kokeilla on tosissaan käytettävissä se 150 euron budjetti siellä Vihurin konepajan tukussa. Heidän täytyy ostaa sillä 2 uuden tehtävän raaka-aineet. Ja nyt ihan juuri näillä näppäimillä on alkamassa seuraava tehtävä vuoden tarjoilijoille ja se on liekitystehtävä.
Vuoden tarjoilijafinalistien tehtävänä on siis valmistaa klassinen crêpe Suzette-annos 4 hengelle. Tämä ranskalainen jälkiruoka koostuu ohuista, paistetuista letuista eli krepeistä sekä herkullisesta appelsiiniliköörillä ja voilla maustetusta kastikkeesta, joka tehdään siis näillä kaasukäyttöisillä liesillä ja pannulla. Ja sieltä saapuvatkin kohta meidän vuoden tarjoilijat. Ensimmäiset 3 ovat vuorossa. Kilpailijat numero 1, 2 ja 3 sieltä saapuivat keittiöstä juuri tänne saliin. He valmistelevat siellä, ottavat asiat, mitä he tarvitsevat. Pannu on valmiina. Kohta varmaan haetaan sitten tarvikkeet, joista nämä crêpe Suzette valmistetaan. Jos juuri tulit tähän meidän vuoden tarjoilija, vuoden kokki kilpailualueen laitamille ja ihmettelet, mitä täällä tapahtuu, niin täällä on käynnissä vuoden tarjoilija 2024 finaali ja tämän päivän 3. tehtävä meidän finalisteilla. Heidän tehtävänään on valmistaa klassikkoannos crêpe Suzette, eli liekitetyt krepit. Ne liekitetään appelsiiniliköörillä ja tulee vähän voita ja sokeria ja mitä muuta. Ja todella herkullinen, todella klassinen annos. Tarvikkeita, mitä heillä on tuossa käytettävissä, on sokeri, voita, appelsiinilikööriä ja sitten sitruunaa. Jo pelkästään noinkin yksinkertainen työvaihe kuin sokerin paahtaminen vieraalla pannulla, vieraalla kaasukeittimellä ei ole mikään helppo juttu, koska se on ihan sekunneista kiinni, ettei se sokeri mene liian tummaksi ja sitten se menee kitkeräksi ja se vaikuttaa sen koko annoksen makuun. Kyllä. Keittiössä 3 jo lusikoidaan herkullista sokeri karamellia lettujen päälle. Tiia Hänninen siellä kilpailunumerolla 3. Vähän on tumma tuo karamelli. Käykö tässä nyt, ettei tässä nyt sitten kävisi huonosti, Tiia? Älä nyt vielä. Ja nyt sinne menee meidän appelsiinilikööri. Nyt silmä kovana. Ai, upeeta. Se on kaunista. Ensimmäinen keittiö on saanut liekityksen tehtyä. Kenelläkään ei palannut kulmakarvat eikä ripset. Keittiö numero 3, Tiia Hänninen, King Crab House Levi on saanut crêpe Suzette valmiiksi. Annetaan aplodit Tiialle. Upea suoritus. Keittiössä 1 kanssa nousee ihan hetken päästä liekit. Janika Suominen siellä liekittää omat kreppinsä. Noin lähti kauniit hallitut liekit sieltä Katriina Suomisella. Crêpe Suzette on käytännössä valmis. Annetaan aplodit Katriina Suomiselle. Hieno suoritus. Ja sitten tämä tehtävä ei tietenkään lopu siihen, kun se kreppi on liekitetty, vaikka se onkin se ehkä kaikkein jännittävin hetki. Nyt on tarkoituksena myös saada ne letut todella kauniisti siihen lautaselle, mikä ei sekään ole niin helppo tehtävä, koska se paistinpannu on täynnä lämmintä juoksevaa karamellia. Miten se saadaan kauniisti aseteltua siihen lautaselle. Nyt lähti liekki pöytään numero 2. Janika Tiensuukin liekittää siellä ensimmäisiä lettujansa. Meidän tuomaristomme, joka täällä häärääkin näissä keittiöissä, tulee siis sekä arvioimaan tämän itse liekitystehtävän ja miten siitä suoriutuu, niin myöskin sen, miltä se näyttää ja miltä se maistuu. Eli he maistavat kaikkien 3 keittiön crêpe Suzettit. Ja pöytä numero 3 on saanut krepit lautaselle ja kastikkeen siihen päälle. Annetaan aplodit pöydälle numero 3, Tiia Hänninen, King Crab House Levi, upea työskentelyä. Pöydässä numero 2, Janika Tiensuu on nyt juuri nostaa kreppejänsä lautaselle. Pöydässä numero 1, Katriina Suominen on saanut kaikki 4 kreppiä lautaselle ja nyt sitten vielä se kastikkeen kaunis esillepano niiden kreppien päälle on edessä. Crêpe Suzettit tulee valmistamaan seuraavaksi Leeni Hyvärinen, Jeremias Salonen ja Alma Syrjänen. Ja kyseessähän on tehtävä, joka vaatii tietenkin crêpe Suzette-annoksen tuntemista. Valtavaa osaamista, pitää osata juuri oikealla tavalla valmistaa näille krepeille tehtävä kastike. Ja vielä sellaista pelisilmää, että pystyy tekemään sen asiakkaiden edessä.
Kovin on niin kuin tarkkuutta vaativaa tämä työskentely, krepsysetin valmistaminen. Kyllä, siinä karamellikastikkeessa on aina se kauhun tasapaino, että uskaltaa mennä tarpeeksi tummaksi, mutta sitten ettei saa päästä kuitenkaan palamaan. Ja nyt ensimmäiset liekit on siellä pöydässä numero 6, Alma Syrjänen ravintola Kummiselta Kuopio. Liekit ovat siellä liekehtimässä niin sanotusti. Ja nyt keittiössä pöydässä numero 5, Jeremias Salonen myöskin on liekit siellä liekehtinyt. Vielä otetaan vähän lisää liekkiä. Pöydässä numero 5, Jeremias Salonen Viinihuone Vinossa Turusta laittaa siellä juuri kreppejä lautaselle ja kastiketta kaataa siihen kauniisti päälle. Pöytä numero 4 vielä ovat siellä, joko siellä liekitys tapahtui. Nyt juuri tapahtuu se liekitys, katsokaa tarkkaan. Sinne meni likööri, sen annetaan hieman lämmetä, nostetaan sitä liekkiä ja sitten napataan siitä alta se liekki sinne pannulle. Se on jännittävä hetki. Tippa sieltä noin ja noin lähti kauniisti liekehtimään myös pöydän numero 4, krepsysetit Leeni Hyvärinen Oslosta. Täällä on Saara Alander, meidän päätuomari tänä vuonna. Miten kilpailijat suoriutuvat tästä tehtävästä? No kyllä hienoja suorituksia ollaan nähty, että ei tämä mikään helpoin tehtävä ole ja kyllä täältäkin erilaisia suorituksia löytyy, mutta kaikki onnistui tosi hienosti. Ja nyt lähtee käyntiin aivan juuri näillä näppäimillä päivän viimeinen tehtävä. Ja tämä tehtävä on juomien tunnistustehtävä. Kilpailijoilla on edessään 3 erilaista juomaa ja tehtävänä on tunnistaa jokainen juoma. Juomien tunnistamiseen ja kirjoittamiseen on aikaa 2 minuuttia per juoma ja vastaukset kirjoitetaan liitutaululle ja ne näytetään tuomaristolle yhtä aikaa. Ja vastaukset on joko oikein tai väärin. Oikeasta vastauksesta saa pisteen per juoma. Kyllä, kilpailijoina ovat pöydässä numero 1 Katriina Suominen Finnairilta, pöydässä numero 2 Janika Tiensuu Ravintola Fiasko, pöydässä numero 3 Tiia Hänninen King Crab House Levi, pöytä numero 4 Leeni Hyvärinen freelancer-tarjoilija Oslosta, pöydässä numero 5 Jeremias Salonen Viinihuone Vinossa Turku ja viimeisenä pöydässä numero 6 Alma Syrjänen Ravintola Kummiselta Kuopio. Nyt lähti kilpailu käyntiin. Kaikki 6 kilpailijaa ottavat ensimmäisen juoman, haistelevat, maistelevat, pyörittelevät. Kaikki aloitti tuolta vasemmalta puolelta. Ja juomat tunnistetaan yksi kerrallaan ja vastaus kirjoitetaan tauluun. Ja oikea vastaus me kuullaan vasta sitten ihan lopuksi, kun otetaan kilpailujohtaja Heidi Martikainen vielä kertomaan sitten oikeat vastaukset tänne lavalle. Eli siihen saakka me saadaan kaikki jännittää, miten kilpailijat pärjäävät tässä vastauksessa. No niin, ensimmäinen 2 minuuttia on nyt kulunut. Joo, juuri näin. Eli täällä on käynnissä vuoden tarjoilija finaalin ensimmäisen päivän viimeinen tehtävä. Ja täällä lukee, on valittu IPA-olut, Pale Ale-olut, Pale Ale, IPA. Mä en näe sitten, tuollakin lukee IPA ja sitten siellä kakkospöydässä en näe tänne asti, mitä siellä Rock, lukee. Paper, Scissors, IPA. Tämä onkin hauska, nimittäin vastaus on joko oikein tai väärin, mutta ei ole määritelty, että kuinka tarkasti juoma pitää tunnistaa. Ja täällä on sekä tunnistettu juomalajeja että ihan panimoja. Joten jännittävää nähdä, miten tuomarit tulkitsevat nämä vastaukset. No niin, ja nyt kilpailijat saavat pyyhkiä yli ensimmäisen vastauksensa ja on aika siirtyä toisen juoman maistamiseen. Nyt siirrytään sitten tässä lasirivistössä keskimmäiseen, kun tuolla tuomarit antavat luvan aloittaa maistamisen. Ja 2 minuutin maistamisaika alkaa. Eli juoma numero 2 kyseessä. Ja sitten maistetaan kaikki ottavat nyt tuon keskimmäisen juoman tuolta ja maistavat sitä. 2 minuuttia aikaa aistinvaraisesti arvella, että mikä juoma on kyseessä.
Ja aika loppui. Nyt kilpailijat ovat maistaneet toisen juoman ja nyt nähdään, mitä he veikkaavat vastaukseksi. Löytyy Kyrö viskiä, Kyrö distilleri, ruisviski, Kyrö malt rye, konjakki, Kyrö Sauna Stories numero 1 viski ja sitten tuolla pöydässä numero 4. Ja sitten voi täältä likinäkin Kyrö yrittää malt lukea. ruisviski. Kyllä, eli kaikki paitsi yksi arvelivat, että kyseessä oli Kyrön ruisviski. Nyt alkoi aika ja viimeinen juoma lähti sieltä, oikeanpuolimmainen juoma kaikilta kokelailta tarkistettavaksi, miltä se tuoksuu, miltä se maistuu, mikä juoma se on. Ja meidän 6 kilpailijaa ovat Katriina Suominen, Janika Tiensuu, Tiia Hänninen, Leeni Hyvärinen, Jeremias Salonen sekä Alma Syrjänen. Ja tämä on tosissaan ensimmäisen päivän viimeinen tehtävä. Täällä maistetaan 3 juomaa, jokaisen juomamaisteluun 2 minuuttia aikaa. Aika on siinä ja kaikki ovat arvanneet, että kyseessä on Kyrö. Paitsi yksi on sanonut, että se on Calvados. Eli vasemmalta, aloitetaan ykköspöydästä, vastaukset on Kyrö Woodsmoke ruisviski, sitten on Kyrö Distilleri Olorosa ruisviski, Kyrö Oloroso, Kyrö Malt Oloroso, Calvados pöydässä numero 5 ja Kyrö Oloroso viski. Annetaan aivan ensimmäisestä päivästä huikeat aplodit meidän upeaille 6 kilpailijoille. Ensimmäinen päivä on heidätä nyt pulkassa. Huomenna jatkuu kilpailu, joka huipentuu kello 18.00 järjestettävään finaaliin, jossa valitaan vuoden kokki ja vuoden tarjoilija. Heidi Martikainen, tervetuloa. Kiitos. Otetaanko vielä nyt sitten lopuksi, mä tiedän, että meidän finalistit haluaa kaikki kuulla, kuinka he Aivan, arvasivat totta. juomissa, niin otetaanko Joo, Heidi nyt totta. sitten nämä Joo, vastaukset? Ole hyvä Heidi. No ensimmäinen oli kiva, hienosti olitte kaikki tunnistanut, että kyseessä oli olut. Kyseessä oli kotimainen olut, tulee Laitilalta ja kyseessä oli kukkopils. Saiko kukaan oikein arvattua? Anteeksi, kukko-ipa. No, IPA sentään aika IPA moni meni arvasi, oikein, mutta anteeksi. kukkoa ei saatu. Selvä. Entäs kakkosjuoma? Kakkosjuoma meni aika monella oikein. Oltiin vierailukeskuksessakin käymässä, eli Kyrö Malt oli siellä kakkoslasissa. Hieno suoritus, se taisi olla melkein kaikilla siellä. Kyllä. Ja sitten se viimeinen. Ja sitten viimeinen, kun mä varoitin niistä kompista, niin siellä oli viimeisenä kanssa viski. Ja semmoinen pieni talo, viskitalo kuin Jameson. Oho. Kiitoksia upeasta päivästä teille kaikille. Toivottavasti nähdään teidät kaikki täällä huomenna uudestaan, kun valitaan vuoden kokki ja vuoden tarjoilija. Kiitos. Kiitos.